lämpimästi tervetuloa Timo Parvela. Kiitos, kiitos. Sä kirjoitat kirjaa muun muassa lapsille. Ja mä oon aina ihmetellyt, että mistä ihmeestä voi tietää, että minkälaisia TV-ohjelmia lapsille tehdään ja minkälaisia kirjoja niille tehdään, koska mä en ainakaan tiedä, mitä ne ymmärtää ja mitä ei. Mistä sä sen tiedät? No en varmaan noin kysyttynä tiedäkään, että oikeastaan mähän en kirjoita lapsille. Et ihan samalla lailla kuin jos kysytään dekkareita kirjoittavalla, että miksi kirjoitat murhanhimoisille keski-ikäisille miehille, niin mäkään en myöskään kirjoittaisi näe millään lailla sitä yleisöä edessäni. Eli kyllä mä kirjoitan sellaisia tarinoita, joista mä itse tykkään ja pidän. Enkä edes kauheasti suodattele sen kertoimen läpi, että mun pitäisi hirveästi tätä oletettua lukijakuntaa ottaa huomioon. Mutta tokihan tässä nyt on, mä oon 20 vuotta tätä tehnyt, niin jonkunlainen ammattitaito tullut ja itsekritiikki myöskin, että mitä voi kirjoittaa, miten se pitää tehdä. Mutta pääasiassa mulla on koko ajan itsellenikin semmoinen tavoite, että nämä olisi monitasoisia. Että näiden kirjojen parissa ei olisi oikeastaan ikärajoja. Sä oot myös kirjoittanut muutakin, muun muassa tämmöisen murrosikäisen käyttöohjeen, mikä on niin kuin hyvin, hyvin oleellista tietoa. Mikä siinä on oleellisinta murrosikäisen käyttöohjeessa? No, kun tää, jos ajatellaan vanhempien kannalta, niin oleellisinta on se, että koeta kestää. Ja se menee ohi. Mutta tämä murrosikäisten käyttöohje on syntynyt muutaman vuoden työn tuloksena. Mä oon kirjoittanut kolumneja meidän perhelehteen ja sitten maaseudun tulevaisuuden tämmöiseen kuukausiliitteeseen kuin Country. Ja niissä sattumoisin aihepiirit on löytynyt sitten pellon reunalta omasta perheestä aika pitkälle. Ja kun molemmat lapset on tässä tänä aikana tulleet murrosikäisiksi ja toinen itse asiassa jo ohittanutkin sen, niin se on ollut semmoinen aika luonteva tapa katsella tätä maailmaa. Ja toisaalta sitten kasvatuskirjojahan on pilvin pimein pienen lasten vanhemmille, mutta mä itse ajattelen niin, että pienten lasten vanhemmilla on koettelemuksia se lasten kanssa ja ne joutuu vanhempina lujille, mutta sitten kun murrosikäisten lasten vanhempana on, niin sitten koko vanhemmuus on siinä ikään kuin koetuksella. Mä löysin hauskan jutun tuolta keskustelupalstalta. Sun nimellä joku kirjoitti Suomen 24 palstalla näin, joku nuori poika, että niin, jos joku olisi lukenut Timo Parvelan kirjan Poika, niin kertoisitteko vähän juonesta, pitäisi tehdä tuosta semmoinen esitelmä luokan esseen, en ole lukenut koko kirjaa. Niin, voi niin tuttua. Ne yleensä ne tulee mulle. Ne tulee tällä tyyliin tälle, että mun tarttis vissiin tehdä susta joku esitelmä, viittiks kertoo jotain itsestäs ja kirjoistas ehkä.